menetä hommia aamusta iltaa. Työjohtaja ei laadusta piittaa. Mikko ei oo liian tiikis. Perjantai kiitotaan firman piikkiin. Hiltunen. Oh. Kyytiin. Varma. Nyt nousee nyt kyytiin sitten. Mitä vittua tämä nyt on? Joo, katsotaanpa jo syksyllä, joku niistä niin, tuli. Radio tässä radio pois. Oh, Hiltunen lähti jotakin pyssymistä. Pojat, ollaan menossa pohjoiseen. Joo, tässä on... Hiltunen, mä lataan okay. Seuraavaksi sua päähän. Okei, okay, minä annan. Sitten tuli teki teidän, se on perjantaa pilalle, voi jumala tapoja. No niin, ulos sieltä sitten. Nyt silleen se asia silloin siellä oikeustalolla, että... Sä itse läykytit niin. Naamas meille niin. Kaikille siellä. Nisti Pablo menee sinne vankilaan runkkaan. Pikku enää saatana huutelee enää. Omot. Iso raha. Mölläty mitä mölläty. Hyvää nistit linna. Vittu sä Hiltunen lähes. Käytiin räjättää sitä ja pohjoisen toimipiste. Jos te toi bändittejä, niin siellä lähti kattopellit kuule vaihtoon. Vittu Mikko. Joo, koko paska. Hei, se oli työmääräys kaupungilta, että se purettaa, niin se silloin purettaa. Pojat, kuulekaa, minulla on ehdotus. Lähdetään porukalla tekila avajaisiin ryppäämään. Katsotaan sen jälkeen. Joo. Hei, minulla on ehdotus, pojat, kuulekaa tämä viimeinen ehdotus. Vaan se on tuolla kukkulan päällä, kattokaapa kuka se siinä. Topias Moukaroppas sitä kerran tuohon polvilumpaan. Hei, pojat! Lähtikö ne nistit jo? Nistit. Minut haettiin sitä hallin pialta, pistoli suuhun ja sit mentti. Ei oo puhelinta, ei. Vittu et vaan losta väkeä alas, ei. Ei. Mikko. Ei, Mikko. Perseeseen ainakin raapas luoti, hirvee paukasi ja sattuu perseeseen. Ei siin, mä määrän ne ereset. Okei, ja morfiinia ei oo mahdollista, perkele! Ei oo mahdollista. Vittu tos käymään tässä. Niitä banditseja sieltä oikeas. Muistatko se oikein, kun vittu oli niillä sieltä yleisöstä, että menkää nistit jotain linnoja. En maastaa. Halo. Mä tarvin sun apua nyt nopeesti tässä asiassa. Mikä autopaja? Nyt se pitää nyt... Mä tuun hakemaan sut nyt. Etkä tule! Palataan. Tuu nyt kyytiin, tästä saa hyvät rahaa. Hei, minä sinun hommiin lähen kuule. Sinä oot semmonen rotta, että mihin sinä oot houkuttelemassa minua nyt? Kerro. Sano puhe. Sano. Kun mä tarviin vaan yhden ihmisen käymään jossain pajalla ja kukaan muu ei vastannut puhelimeen. No niin, kato nyt. Kaikki on sitä mieltä, että sut halutaan häätää työmaalta. Niin, tuu nyt kyytiin. No niin, Hiltunen. Hyppää nyt sinne. Joo, hyvä. Oi jumalat! Oi jumalat! Ensin kerrot, paljon sinä maksat siitä. 5 000. Laskutettu. No, pikkuraha. No niin, nyt tää auto vittu hajos. Kätteistä ja... Siinä vaiheessa, kun se rupee korjaista sun autoonsa, kuvaat sitä ja jauhat niitä näitä loputonta paskaa, niin kuin yleensä jauhat. Mitä sit? Kuvaat sitä ukkoa. Ei mitään. Sitten mä hoidan loput. Sitten saat vapaa lähteä. Oota, mä tarvin kanssa aukkoon tai jonkun. No minä korjasin nyt tuo auto. Tässä, on tässä aitolla niinkö. Sinne vittu sisälle korjaamaan sitä nyt vittu! Eikö niin sinne pikturpos? Joo, nyt minä unohdin, kun on vähän kiire. Vuokrasin tämmösen, mutta ihmeen naputus kuuluu. Onko täällä työntekijöitä paikka? Ei mitään kiirettä, mutta helvetin kiire. Pitää sairaalaakin mennä. Helvetin kiire. Halo. Soittelit. Täällä minä oon. Joo, selvä, selvä. Nonni, hyvä. Nonniin, palataan. Hei. Tukko puhelis on. Mutta joku tässä kolisee remissä, niin sanotaanko, että ei oo minun auto. Ai vittu, mitä vittua? Ai per... Ai vittu. Kuka täällä? Soittakaa poliisit. Poliisit paikalle. Minä lähden ainakin vittuun tätä. Töihin pitäis päästä. Veikko, et sinä työkaveria kidnappaan, että täällä kosiipa. En varmaan tule ulos, kuule. Huomenna ei, Veikko, huomenna ei tarvitse töihin tulla kosiipa. Milloin oot viimeksi laittanut Kuuselan Mikon kanssa viesti? No äsken näköjään. Hei, mitäs olet? Noniin.
sanokaa mitä te haluatte. Perkele, pääsee töihin. Sinulla on väärä mies, Veikko. Luuletko, että Ristolle kerrot tästä? Sinä saat kenkää. Minulta kysellään asioita ja sit sanotaan, että on hiljaa. Vittu, te olette sekaisin. Ottakaa Kuuselan Mikko kiinni, jos teillä on sen kanssa ongelmia. Minulla ei ole teidän kanssa mitään ongelmia. Tästä päästään siihen sitten, että kertokaa mitä te haluatte. Sano minulle, että ajat tämä hänen auto sinne. Hän maksaa hyvin. Mä sitä paljon on maksanut, 2 000 Otin rahat, ajoin se pikkutuppuselle se auto. Sen jälkeen paukattaa aseen, niin minä olen tässä syyppänä. Ampukaa minuakin, saatana. Ettekö te saa sitä lieroa kiinni? Ettekö te saa oikeasti sitä lieroa kiinni, pojat? Minä voi auttaa teitä. Sietää lisää kusipäätä. Mitä te haluatte? Lyö sillä mailalla kusipäätä. Lyö vielä kerran. Minä pistän Veikko kuule Kuusela sinun perään. Mitäpä siihen sanotaan? Se voi olla, että möllätän kuule Veikko. Miksi et hoia Kuusela Mikon kanssa ongelmiansa? Toivottavasti jotain lähellä. Veikko kiinni ja potkut. Miku laittoi mulle viesti, että lyö pomosi kanssa päänne yhteen. Tiedät seuraavan kohteeni. Käyttäkää aivojan. Tarkoittaa Edeni. Usko pois. Varoittamaa on tehokas kuun. Ja antiikki. No niin, nyt se on taas. Mitä vittua sekopää nyt? Nyt sekopää. Mihin sä oot menossa? Mihin sä oot menossa? Nyt kerro. Ette seuraa mua. Eipä vissiin seurata. Eikö se menee tuolla, se menee tuolla kauempana? Eikä. Menee. Et kertonut ajo-ohje. Hei, kiitos Risto. Nyt me menetettiin se. Ei muuta kuin ajahan hautakivi kauppaa. Täällä on nyt tää ihostuttava Riku. Mikko. Niin, kerro. Sinun takia vaan nyt 300 000 köyhempi. Sinun takia. Pitää saada Riku. Takaisin. Riku, lainaako 50 tonnia minulle? Se laittoi mulle GPS. Te saitte sen GPS:n. Teillä on 2 vaihtoehtoa. Nyt olopää kuuntelet erittäin tarkkaan. Kummalla lentokentällä olemme? 2 vaihtoehtoa. Näin se keskimalle. Se sano peltoa. Oika peltoa. Se on tämä, se on tämä. Joku tuuliviiri. Oho, minä painan tyyttiä mahalla. Ei oho, hei. Riku, kuuntele. Nyt Mikko, jos sulla on viimeisiä sanoja sinun rakkaallesi, niin nyt on oikea hetki. Liian myöhäistä. Ammu sitä, panokset loppu! Ei se oo hengissä, me tarvitaan ne rahat nyt. Auton kyytiin, äkki. Ryöstikö se sinun? Ei. Useittiko se? No hyvä, niin sinä voit katsoa puolet antaa minulle myöhemmin. Kope lastettiin sinut tuosta nyt, kuuntele. Risto ajetaan pankin kautta sitten, niin Edeni sanoi, että ei se mitään rahoja oo siirtänyt, se huijas. Kiinnostaako sinua minun synnit? Oikeesti noin paljon, että meet yksinään tuonne. Oisit ottanut meidät mut. Ei. Onneksi jäi rahat sentään, niin huhhuh, minä jos äikä ei. Minä sanon, että meet sinne auton taakse, niin mitä sinä vielä siinä oot? Ei, nyt. Risto. Nyt loppu. Oppii olemaan toki kusipä. Ja kuulta hallille. Kyllä te ootte semmosia sekopätä molemmat veljekset helvettiin. Sä tulet tiikärsimänä. Tulenko? Ei susta osta. Turpa kiinni. Ohops. Nyt muuten mennä. Riku on syyllinen kaikki. Risto Rännin veli. Nyt on outo paikka. En ole ennenkään. Sun ruudinjäämätestä oli positiivinen. No ei sitä voi murhaksi kutsua, että jos puhe on Rikusta. Sehän kituu siinä, kato sinne sillalle ja ammu minua Mikko. Niin minähän ammu, niin loppuu uliina. 13 kuukautta, se ei ole paha, kato ensi. 130 kuukautta. Se on kyllä järkyttävä määrä ihmisen tai hengen pelastamisesta. Edeni tuolla varmasti nauraskelee. Varmaan töihin meni siitä suoraan. Sanoppa se yhteissumma sitten. Joku 13 400. 1300, se on pikkurahaa. Rakkivankila kuljetu. Mikko. Hyvä, että olet Risto siinä, mutta ei ole sinua vastaan muuta, mitään muuta kuin, että elä Edeniä. Yritä ampua Edeniä, kyllä, vaikka olikin pyssy ilman lippa. Olisit sanonut minulle.
Mikko, vittu Mikko, Mikko vittu vittu hei, vittu Mikko, Mikko vittu vittu Mikko, vittu Mikko, Mikko vittu vittu hei, kun ne kiiree täällä pialla vedellä, en bosseja kerkee hiera sen ees kahvihuonees, suivata ei täällä nope ruiseipä ja eiköhän mennä.